pohjoismainen yhtiö, joka on perustettu vuonna 2005, ja se on niin kuin perustettu kahden pohjoismaisen toimijan pohjalta, jotka sitten yhdistyi tuolla pari vuotta takaperin, ja meidän päätoimiala on CD- ja DVD-levyjen valmistaminen sekä kaikki siihen liittyvä oheispalvelu. Joo, eli täällä on meidän niin kutsutut nopean toiminnan joukot, eli kuten tässäkin sanotaan, niin quick service. Eli se mitä täällä tehdään, niin on CD- ja DVD-R-monistusta, eli jos DVD- tai CD-tuotannon voi jakaa kahteen osaan, niin on puristamista ja sitten on polttamista, niin tää on sitä polttamista. Ja eli tää on niin kuin pienille erille? Tää on pienille erille ja promoja ja näin poispäin. Jos haluaa yhden kappaleen tai haluaa 100 kappaletta tai 500, no toki meidän kapasiteetti on kuitenkin niin, että voidaan useampi tuhatkin tehdä, mutta silloin kyllä, jos sanotaan näin, että jos puhutaan yli 300 kappaleen eristä, niin yleensä kannattaa tehdä puristamalla, että silloin Joo. Se on kustannustehokkaampaa. Me ei ole kyllä laikaa ronkeleita sinne asiakaskunnan suhteen, että kyllä meillä niin kuin tärkeä osa, tärkeitä asiakkaita tietenkin levyyhtiöt koosta riippumatta, että sekä isot että hyvin mielellään palvellaan kyllä pieniä levyyhtiöitä ja pienempiä bändejä. Voi tulla ihan yksityishenkilökin ostamaan levyjä mieltä, että me ollaan kyllä kaikki ruokaisia sen asian suhteen. Mä oon Matti Holmbori, mä teen DVD-autorointia. Vedän tätä Lisenttian studioa, DVD-studioa tässä. Ja autorointi? Joo, eli mä niinku koostan nämä levyt. Eli mä kasaan kaikki, mitä sinne tulee, audiot, videot ja tekstitykset ja kaikki niin kuin samaan pakettiin siihen DVD-alustalle. Onko sulla tähän koulutusta? Vai osaat sä vaan tehdä? Ei varsinaisesti koulutusta tähän olekaan olemassakaan. Et mä oon niin kuin mediatekniikan insinööri ja sitten mä tein lopputyöni vastaavasta aiheesta ja sitä kautta ajauduin sitten onnelliseen saumaan ja pääsin tänne töihin. Niin tästä tehdään niin kuin masternauhoista yleensä. Normaali tuotanto on semmoinen, että meille tulee masternauhat jostain tuotantoyhtiöltä, sitten ne enkoodataan, eli muutetaan erilaiseen digitaaliseen muotoon ja siirretään sitten DVD:lle. Ja sitten meillä on kaksi graafikkoa tuolla, jotka tekee kaikki nämä valikot ja vastaavat grafiikat sinne. Ja sitten mä kasaan niistä yhden paketin. No, me löydettiin täältä jälleen yksi ihminen, joka ei ole kesälomalla. Joo. Kuka sä oot, mies teet? Anttila Jyrki ja täällä graafisella puolella. Alright. Eli hoidat sä ihan mitä sulta pyydetään, vai artistillahan on yleensä varmaan kaiken näköiset kannet sun muut valmiina, kuinka paljon sä joudut oikeastaan tekemään ikään kuin tilauksesta? Jonkun verran sitten niitä omia tilauksia ihan joudutaan suunnittelemaan itse ja sitten taas muiden aineistojen korjausta ja pohjiin laittamista semmoista. Aika paljon tulee esimerkiksi, mä teen tuossa DVD-menuja ja tässä sitten kansiaineistoa, että aika paljon tulee sitten tehtyä kaikkea julisteita ja semmoisen valmiin promomateriaalin perusteella sitten. Eli sun periaatteessa myös se vähän niin kuin oikolukio. Joo, joo, joo. Oot sä viimeinen ihminen, joka periaatteessa näkee nää? No joo, no periaatteessa painos sitten esimerkiksi näkee, mutta näissä DVD:ssä, jos tekee menoja sun muuta, niin sitten me itse sitten nähdään ne periaatteessa. Muahan se sitten loppujen lopuksi hyväksytään, mutta tässä sitten saatetaan loppuun asti periaatteessa. Teet sä enemmän, onko se enemmän CD vai DVD tällä hetkellä? Eroiko se tekemisprosessit? No ei se periaatteessa, että pohjathan on tietysti erilaisia, mutta aika paljon puolet ja puolet. Ehkä nyt on tullut CD:t kyllä enemmän tässä ainakin tässä kuussa ja viime kuussa. Painetaanko ihan vielä sinkkuja, vai onko CD hitaasti kuolemassa pois ja se menee koko ajan tällaiseen enemmän multimedia-systeemiin? Sinkkujen määrä, että painosmäärät kyllähän on vähentynyt huomattavasti. Mutta toki aina silloin tällä joitain tehdään. Ja se on ihan, että miten levyyhtiöt sitten kokee, että mikä on se paras tapa tuoda esiin jonkun tietyn artistin vaikka uusia julkaisuja. Mutta ei kyllä niin paljon enää mitä mennä vuosina. So many times I almost lost my life. Trust me, you know what I'm doing. I'm driving fine. Mä oon aina miettinyt, että masterointi on tekninen ja taiteellinen viimeistä. Painottaa sitä taiteellinen sanaa. Tämä lähtee jokaisesta. Siis jokainen työ on oma juttunsa ja löytää sieltä se mielenkiinto. Että
joku indie-bändi, mitä mainitsit, niin voi olla tosi makea ja mielenkiintoinen, jos vertaa niin kuin jokapäiväiseen tämmöiseen iskelmään. Mutta sitten taas toisaalta tosi makea joku hyvin tehty iskelmä. Puretaan vanhalta analogilta, kun sitä ei ole vaikka julkaistu ollenkaan aikaisemmin. Ja sitten sä annat sille sen täyden panoksen, että se pitää niin kuin löytää joka paikasta. Ja mulla on oikeastaan aika sama sitten niin kuin masterointi mielessä, että mitä musiikkia se on. Sulla ei ole mitään sellaista, että mikä olisi niin kuin maailman ihaninta masteroida. Ei välttämättä. Onhan niin kuin omat suosikit, mutta sitten niin kuin enemmän ilahduttaa, kun huomaa heti alussa, että tämä on hyvin tehty tähän saakka, että tästä tulee tosi hyvä. Okay. Että aina se sana muokkaaminen tai korjaaminen, niin se on mun mielestä niin kuin vähän huono lähtökohta. Että silleen, että koko ajan sika parantaa juoksua, niin kuin aina tehdään vähän niin kuin paremmaksi sitä prosessia. Just. Olisiko se silleen pähkinänkuoressa ehkä? Ihan semmoista asiaa, eli lasimasteri, eli lasimasteri on lasilevy, mikä näkyy tässä. Sille poltetaan laserilla. Siinä on ensin semmoinen vähän niin kuin jos kuvataan niin kuin vanha-aikaista filmiä kamerassa, 35mm filmi tai tämmöinen näin. Siihen levitään valoherkkä kalvo, johon ammutaan laserilla sillä alkuperäisellä masterilla oleva data, joka muodostaa tähän bittijonon sitten, joka alkaa täältä keskireijältä ja menee näin vähän niin kuin päinvastoin niin kuin LP:ssä, jossa mennään niin kuin ulkoa sisäänpäin. Jonka jälkeen tämä lasimasteri, jossa se valoherkkä kalvo viedään tyhjiökammioon ja siihen sitten hienoja tekniikoita käyttää, mitä kaikkia termejä edes muista, niin muodostaa tämmöinen nikkelikalvo, mikä on nyt sitten tämä stamperin aihio, eli puditusbellin aihio, niin kuin näin, tai muotti tai stanssi, niin kuin kansanomaisesti ehkä sanottuna paremmin. Missä on se data nyt kopioituna siltä alkuperäiseltä levyltä, jonka jälkeen sitten se stamperin aihio näyttää, kun se irrotetaan sitä lasipinnalta irti, on tämän näköinen. Aika rujo niin kuin näkyy täältä, on reunat vielä viimeistelemättä, mutta sitten kun se saadaan valmiiksi, niin se näyttää jo täältä. Tai täällä on vielä toinen, ehkä vähän siistimpikin, mutta eli nämä on nyt niitä, mitkä on se ehkä tuotannon CD- ja DVD-levytuotannon alkuvaiheiden kriittisimpiä vaiheita, että nämä saadaan tehtyä kunnolla, jolloin se munisettu, eli prässätty levy sitten, mitä on tehdään sitten 1000 vai 500 vai 100 miljoonaa, niin ne on oikein se data siellä ja se toimii kaikissa tarvittavissa soittamissa. Me ollaan ehkä unihuoneeksi täällä, mutta tää on meidän tämmönen tarkkailuhuone, missä kun me tehdään autorisointiakin DVD:llä, niin me täällä katsotaan se homma kokonaan alusta loppuun läpi, että katsotaan, että nämä valikot toimii ja leffa toimii, esimerkiksi nyt on leffasta kyse ja näin poispäin. Tarkistetaan se, että se on se materiaali ja se masteri, mikä lähtee sitten tuotantoon, se on kunnossa. Eli se, kaikki nämä funktiot, mitä DVD:llä on, niin toimii. Tarvitsi tähän riittääkö yleensä, että vain yksi ihminen katsoo, tai vai onko tämä niinku parempi, että tässä olisi kaksi ihmistä, että jos ikään kuin missään jotain, että voiko ne viat ja erot ikään kuin olla sit niin pieni, että siihen tarvii melkein kaksi ihmistä katsoa. Kyllä meillä yksi yleensä sitä katsoo, että jos sen sitten nukahtaa, niin se ei ole hyvä juttu, mutta niin ei jos se tarvitsee, että se nukkuu täällä, vaan mutta siis kyllä meillä on yksi kaveri tätä hommaa hoitaa tässä sitten, joka katsoo nämä hommat. Ja tietenkin autorisoissa kyllä ne kaverit, kun tekee sitä työtä koko ajan, niin kyllä ne tietysti seuraa ja tekee niitä tarkistuksia siinä työn lomassa, mutta tämä on semmoinen viimeinen. Ja toki asiakaskin saa siitä tietysti semmoinen koelevyn katsottavaksi usein, että se näkee. Tai asiakas voi tulla tänne itse katsomaan tässä kaksi tuolia. Joo. Onko tämä yleensä työ, josta riidellään vai jota halutaan vähän välttää? Jonkun se on tehtävä tämäkin homma. Joo. Et ei se ole siitä kiinni, että kuka sen tekee, vaan se on vaan tehtävä. Rock Rooster.